Jännä, että sanoit noin, koska juuri noin Darjakin sanoisi, jos Darja olisi täällä. Paitsi että Darja ei sanoisi niin, koska... Moro kaikille, meikäläisen nimi on Jonttu Vlogs ja tervetuloa uuteen videoon pari. Tämä video aiheena on, että sopiiko mulle otsatukka? Tää näyttäis vähän otsatukalta. Ja mun mielestä kyllä vähän se sopii, mut mä menetän tän mun otsatukan huomenna, koska äiti ei oo tykkää, koska mulla on aina pitkät hiukset, niin hän tulee leikkauttamaan tämä otsatukan pois ja kaikki muut hiukset, no ei ole kaljuksena, mutta kumminkin. Mä en aio, miksi hän ei tykkää siitä, että mulla on näin pitkät hiukset. Mä itse tykkään. Ja toi otsatukkakin on ihan sopiva minulle. Et joo. Kyllä. Mun mielestä mulle sopii kyllä otsatukka. En mä tiedä, miksi äidin mielestä nää pitkät hiukset ei sovi minulle. Aina täytyy leikata tukka, kun on liian pitkä. No, ei voi mitta. Ei voi mitta. Juu. Kyllä. Juu. Mun mielestä sopitukka on otsatukka mulle oikein hyvin. En tiedä, miksi äitin mielestä ei sovi, mutta joo. No, anna vaan mennä. Jos hän haluaa leikata, niin hän leikkakoon. Joo. Joo. Kyllä. Minä aina tykkään mun otsatukastani, et joo. Mutta joo, se on moikka moi.